lämpimästi tervetuloa kaikille siellä netin kautta ja sitten myöskin linjoilla Radio Sandelsin kuulijoille ja sitten tietysti kaikille paikan päällä oleville tänne uudistuneeseen hotelli Peltohoviin ja uudistuneeseen Rukajärvi-keskukseen Kiuruvedelle. Tänään vietetään siis Rukajärvi-keskuksen avajaisia. Tässä olen Marjoniemi Timo tässä Wallenhovi Oy:ssä ja hotelli Peltohovissa yrittäjänä, kuten myös sitten Saastamoisen Jarmo tässä vieressä joka on sitten meillä Wallenhovin omistajia ja hallituksen puheenjohtaja. Ja nyt vielä tässä toisen kerran toivotan kaikki oikein lämpimästi tervetulleeksi linjoille. Kiitoksia myös minun puolesta. Haluan tässä oikeastaan ihan ensimmäisenä kiittää. Tämä on tosi hyvin onnistunut projekti. Meillä täytyy sanoa, että onnistuneita projekteja on mukava katsoa. Ja tästä haluan kiittää Rukajärven seudun historiayhdistystä ja toki myös tässä mukana olleita urakoitsijoita. Kiinteistön omistajat ovat olleet hyvin mukana. Ja tässä on ollut paljon tekijöitä, että tämä on saatu hyvin onnistumaan. Että kyllä tässä on hyvä jatkaa ravintolatoimintaa tätä uudistuneessa tilassa ja myöskin tämä Rukajärvi-keskus antaa meille hyvät mahdollisuudet niin kuin laajentaa tätä meidän toimintaa ja tuo myöskin tämmöistä niin kuin omiin arvoihin soveltuvata näkemystä tänne Kiuruvedelle. Toivotan, että täällä asiakkaat ottavat ja hyvin meidät vastaan ja tulevat tutustumaan uusittuihin tiloihin ja myöskin tähän Rukajärvi-keskukseen. Kyllä, kiitoksia minunkin puolesta vielä. Jarmo hyvin kattavasti siellä kiittikin kaikki osapuolet, ketkä tässä ovat olleet mukana. Tietysti Rukajärven suunnan historiayhdistyksestä Seppo Raiha puheenjohtaja ja Tikkasen Tenho siellä myöskin pitkäaikainen puheenjohtaja yhdistyksessä ollut ja toiminut täällä aika paljon niin kuin puuhamiehenä tässä näiden kaikkien muiden yhdistysläisten kanssa sitten näyttelyjä pystyttämässä. Meillä on täällä Tenhon kanssa tuossa laskiskeltiin aikaisemmin jo, että semmoinen 208, menikö aivan oikein? Kyllä. 208 valokuvaa ja sitten myöskin semmoinen 60 puhdetyöesinettä esillä täällä näyttelyissä. Ja näyttelytila on semmoinen noin 200 neliötä tässä hieman vajaa ja tähän Rukajärvi-keskuksen yhteyteen saatiin sitten myös meille sopivat neuvottelutilat, mitä sitten nyt jo on mukavasti tullut kyselyjä ja muutenkin ollaan sitten saatu jo osittain käyttöön tässä näin. Pidemmittä puheitta siirrytään sitten ohjelmassa seuraavaan osioon ja seuraavaksi meille tulee tähän esittämään Rukajärven laulun Taito Kainulainen ja sitten Raimo Jokisalmi häntä säästämässä. Kiitoksia vielä kerran ja tervetuloa. Kiitos. Rukajärven laulu, jonka ensi esitys on kuultu 13.3.2014 Iisalmen Rukajärvi-keskuksen avajaisissa. Tässä on sävelenä Kutsu merelle ja laulun sanoituksen on rintamasanoituksena tehnyt sillä Rukajärven suunnalla Paavo Lehikoinen. Rukajärvi tän meille niin tuttu, jääpin muistoihin vuosien taa. Vielä vanhana käy sitä juttu.
raskas ja mutkainen lie, kerran se kotiin vie. Valkovuokot ei kukkineet silloin, Kulokankaalla ruokaa järven. Soilla pursot vain tuoksuivat illoin, jot nähnyt lieviiden hirven. Tuli tuttavaks aukeat haavat, rämen rannat niin loluttomat. Tuolla sintävät puhkeat vaarat, sirkka Kemin ne kahlitsevat. Muut ei herroilla ei, korpikaan peljätä ei. Vaikka tiemme nyt raskas ja mutkainen lie, kerran se kotiin. Keitä valvottu montaa, yli velkansa vaatinut ei. Monta kaipuuta lausumatonta, itä tuulet ne länteen vei. Siellä tyttömme muistavat meitä, rivit rakkaalla terveiset tuo. Toistojen teitä, koska pääsen taas heilinen luo. Muut ei herroilla ei, turhia haaveilla ei. Vaik tiemme nyt raskas ja mutkainen lie, kerran se kotiin vie.
Kaijärven suunnan historiayhdistyksen jäsenet ja ystävät, naiset ja miehet. Elämme edelleenkin poikkeuksellisia aikoja. Yli vuoteen emme ole voineet kokoontua ilman rajoituksia. Tämä tilanne jatkuu edelleenkin. Koronan vuoksi olemme täällä tänään ravintola Peltohovissa Kiuruvedellä avaamassa Rukajärvi-keskusta Ylä-Savoon. Itse asiassa pitäisi puhua, että siirtämässä tätä Rukajärvi-keskusta Ylä-Savoon. Sehän on Ylä-Savossa ollut 2014 vuodesta alkaen. Tämä äskeinen esitys oli, kantaesitys oli juuri tämän Rukajärvi-keskuksen avajaissa 13.3.2014. Tähän jo kerran siirrettyyn tilaisuuteen emme voineet kutsua vieraita ymmärrettävistä syistä. Kuitenkin meillä on tällä kertaa kunnia saada tänne seuraamaan kaupunginhallituksen puheenjohtajan ja meidän kirkkoherramme. Tervetuloa. He esiintyivät jo tuolla Radio Sandelsissa vähän ennen tätä tilaisuutta. Te hyvät jäsenet ja ystävät voitte seurata tätä lähetystä striimattuna tai sitten kuuntelemalla juuri tällä hetkellä Radio Sandelsia. Rukajärvi-keskus on saanut Peltohovis-yhteyteen väljät ja toimivat tilat. Tässä voi Rukajärvi-keskuksemme toimia vallan mainiosti. Tästä yhteistyöstä Peltohovin kanssa varmasti, niin kuin todettiin jo yrittäjien toimesta, hyödymme molemmat. Ja näin toivomme myöskin Rukajärvi-keskuksen puolelta. Tällä Rukajärvi-keskuksen puolella voidaan myöskin Peltohovin tilaisuuksia järjestää ja meidän tilaisuuksiamme sitten Peltohovi pystyy palvelemaan tarjoilulla ja muilla toimenpiteillä. Tämä vaikuttaa hyvin lupaavalle tämä alku. Tässä yhteydessä on syytä esittää jo kiitokset Peltohovin yrittäjille tästä tarjouksesta, jonka saimme, että voimme siirtyä tähän. Ja kun nämä tilat laitettiin tähän, niin yhteistyö on pelannut tässä vaiheessa vallan mainiosti. Kiitos siitä. Tänään avattavaan Rukajärvi-keskukseen täällä on laitettu näytteille kevytosasto kakkosen kuvamateriaalia ja materiaalia. Tämä sen tähden painottuu vähän enemmän, niin kuin Teno Tikkanen minun puheenvuoroni jälkeen kertoo siitä tarkemmin. Ihan sen tähden, että tämä kevytosasto kakkonen perustettiin Kiuruvedellä ja eräs komppania tuossa tien toisella puolella perustettiin ja ihan ympäristössä koko kevytosasto kakkonen. Valtaosa henkilöstöstä oli Kiuruvedeltä. Myöskin meillä on täällä sodan ajan eläimistä, kuvamateriaalia, kirjoja ja muuta.
myöskin poikkeusoloista halusimme tuoda esille asioita evakoista ja myöskin huoltohommista ja tällaista sodan ajalla. Meillä näissä, mitä täällä kuvia on tai esineitä, niin niihin liittyy lähes kaikkiin joku tarina. Ja tuolla esimerkiksi on haupitsi, joka laukaisee siviilihenkilö. Sattuu olemaan akuräty. Siinäkin on oma tarinansa, jonka voi tuolta lukea lyhyesti sieltä esitteestä. Ja niin edelleen, näille kaikille on tarinoita. Myöskin olemme tänne laittaneet esille Rukaanjärven suunnan taiteilijoiden alkuperäisiä töitä. Niitä voidaan tuolta nähdä. Rukaanjärven suunnan historiayhdistyksellä on kehittämishankkeita, joista kerrotaan täällä Tenhan toimesta sitten kohta. Rukaanjärven suunnan historiayhdistys jatkaa työssään veteraanien aloittamaa perinteen keruuta ja esille tuomista. Historiikkitoimikunta jatkoi. Historiikkitoimikuntahan oli alun perin veteraaneista koottu. Se kutsui siihen myöskin sitten Tenho Tikkasen mukaan ja he jatkoivat järjestelmällisesti materiaalin keräystä, haastatteluja ja muuta. Rukaanjärven suunnan historiayhdistys perustettiin historiikkitoimikunnan toimesta noin 12 vuotta sitten ja olemme jatkaneet tätä työtä. Ja olemme saaneet aikaan 2 Rukaanjärvi-keskusta. Tietysti tästä, mikä meillä nyt täällä on, mutta kannattaa muistaa, että Lieksassa on toinen Rukaanjärvi-keskus asemalla ja monet haluaa nähdä, kun käy toisessa, niin myöskin toisen. Sanottaisiko näin, että terve menoa myöskin Lieksaan tutustumaan. Siellä on hieman erilaista materiaalia. Ja ollaan sillä paikalla, josta Kiuruveden miekkävytosto kakkoseen ja myöhemmin tulleet miehet menivät rintamalle sitten Rukaanjärven tielle ja sitä kautta Rukaanjärvelle. Perinnetyö ei ole sodan ihannointia eikä mitään militaristista. Se tuo esille tavan, miten veteraanit toimivat ja veteraanit sodan ajan siviilit toimivat vaikeissa ajoissa. Ja tuo materiaali, näyttelyt ja muut haluaa tuoda sen esille. Ja myöskin sen, että meidän aikanamme voimme pärjätä vaikeinakin aikoina. Ja miten me voimme pärjätä siinä. Huomenna 28. päivä tämä veterani tai Rukaanjärvi-keskus avautuu sitten varsinaisesti yleisölle kello 12 sunnuntaisin, niin kuin tämä on auki. Ja me noudatamme tietysti sitten täällä niitä viranomaisten antamia turvallisuusohjeita, miten voimme mahdollisimman turvallisesti toimia korona-aikana. Sitten kun korona päättyy, niin emme välitä, vaikka tämä tupa on täynnä, mutta
mutta nyt noudatamme näitä ohjeita. Olkaa tervetulleita katsomaan, kuulemaan ja tutustumaan meidän Rukajärvi-keskukseen. Samalla Peltohovi voi palvella sinua sitten nälkään ja vaikkapa yöpyä täällä. Tervetuloa Rukajärvi-keskukseen. Ja tästä jatkaa sitten Tenno Tikkanen ja kertoo enemmän tästä näyttelystä. Juhlavieraat, hyvät ystävät, myös siellä radioiden äärellä, arvoisat yhteistyökumppanimme. Olemme kovin iloisia teidän panoksistanne meidän yhteisessä hankkeessa. Teille toivotamme mitä parhainta menestystä ja pyrimme toimimaan siten, että mittavat kulttuurihistoriaan tekemänne investoinnit edes sisällön puolesta antaisivat teille voimia. Lapsuudessani minulla oli tapana kuunnella Markus Setää. Hän oli hyvä tarinankertoja. Häneltä eivät tarinat loppuneet. Kaikki oli totta ja turvallista. Myös tämä Rukajärvi-keskus on paikka, missä tositarinoita riittää loputtomiin. Emme halua olla ilonpilaajia. Myös tämä pystytys, niin kuin tuossa Seppo totesi, oli sellainen hanke, jossa emme voineet kaikille sitä iloa tuottaa, että he olisivat voineet osallistua tähän työhön. Pienellä porukalla niin, että turvallisuus oli ensimmäisenä meillä mielessä. Näin korona-aikana haluamme pitää huolta toisistamme, yhteisistä säännöistä, kun jaksamme huolehtia lähimmäisistämme. Myös yhteiskunta ja sen elinkeinoelämä voi hyvin. Tällä asenteella toimimme, piispa Jolkkosen sanoja lainaten, yhdessä olemme vahvempia. Nämä näyttelyt täällä keskittyvät tietysti paikalliseen Ylä-Savoon lähinnä. Ja niin kuin Sepon puheesta tuossa tuli esille jo, meillä on siellä Lieksassa toinen keskus, jotka kuvaavat näitä maakuntia, mistä nämä miehet ovat peräisin. Meillä on ollut suunnaton tuuri, onni, suorastaan onni, että tähän työhön ovat voineet osallistua ne henkilöt, jotka ovat mittavalla panoksellaan olleet rakentamassa tätä Rukajärven suunnan sotahistoriatyötä. Mainitsen muutaman nimen. Viljo Huttunen. En halua yksityiskohtiin mennä, koska haluamme, että vieraat tulevat tutustumaan näihin näyttelyihin. Siksi mainitsen vain näitä nimiä. Viljo Huttunen, Tatu Malmivaara, kunnioitettu rehtorini, Pentti Perttuli, joka on sotahistorian asiantuntija veteraanien puolelta numero yksi valtakunnassa, Paavo Lonkila, kultamitalimies, erinomainen tarinankertoja, olemme pystyneet myös hänen muistonsa tallentamaan. Niitä on mahdollista täällä kuulla. Ne ovat siis täällä esillä. Tietysti tuo Rukajärven tie elokuva, joka teki Rukajärven suunnasta sotahistoriallisesti maassamme tunnetun. Se oli vuonna 1999 katsotuin elokuva. Se eilen illalla vielä soitin Antti Tuurille, kirjailija Antti Tuurille. Hän on tämän historiikkitoimikunnan jäsen, kuten minäkin, veteraanien valitsemana. Ja kysyin, kenen idea mahtoi olla tuo Rukajärventie elokuvan syntyminen. Hän sanoi, että kun hän näitä miehiä
miesten tarinoita kuuntelin, niin sieltä pursui Pentti Perttulin kertomus erityisesti. Se epävarmuus, missä he etenivät siellä Repolan Lieksajärven ympäri. Onnistunut partioretki, se piti tehdä elokuvaksi. Eli nämä kaksi henkilöä, Antti Tuuri ja Pentti Perttuli. Meillä piti olla täällä elokuvaohjaaja Marko Röör, mutta korona-aika valitettavasti esti hänen tänne tulemisensa. Tänne Kiuruvedelle olemme koonneet siis pääosin yläsavolaisten miesten ja naisten valokuvia ja tarinoita, ja niitä riittää. Seppo jo kertoi, että poikkeusolot näyttely, sodan eläimet, tarinat, koirien, sotakoirien ja hevosten osalta ovat todella liikuttavia. En halua niistäkään yksityiskohtia tuoda esille, mutta muun muassa erään eläinlääkintä Lotan kertomus siitä, millä tavalla he hoitivat eläimiä, hevosia ja koiria, siellä on todella koskettava. Meistä monet ovat syntyneet heti sodan jälkeisenä aikana, jolloin kaikesta oli puutetta. Monet olivat vammautuneita orpoja. Viime sodissa kuoli 100 000 henkilöä. Henkisesti tuo aika oli rankka. Kuvaamme näyttelyissämme pieneltä osin sotaa edeltänyttä aikaa, sota-aikaa ja sodan jälkeistä aikaa. Olemme tarkoin tutkineet talkootyön toimintaa maassamme, asevelitalojen rakentamista. Niistäkin meillä on täällä valmis esitelmä ja tutkielma. Lottien, jopa pikkulottien sodan aikaista toimintaa. Täällä voi kuulla vielä aikalaisten kertomuksia ääninauhoilta, videotallenteista. Järjestämme tilaisuuksia eri teemojen ympärille. Täällä emme unohda rintamamiehiä, emmekä heidän hyväkseen kotirintaman tekemää työtä. Se on meille pyhä asia. Täällä vierailevat ihmiset saavat jonkinlaisen kuvan siitä ajasta, mitä maa koki. Meitä on syytetty, tuossa Seppo toi esille, sotahulluiksi. Sitä emme ole, se ei pidä paikkaansa. Tämä työ, mitä teemme, on mitä vahvinta sodan vastaista työtä. Ihmisten hyväksi jokainen sivistynyt ihminen tietää, että lähimmäisiä kuulemalla ja sovinnolla maata rakennetaan, eikä riitelmällä. Yksi isäni lempilauseesta oli, minne on sitä mieltä, että tuumoamalla asiat hoituu, eikä tappelemalla. Sanotaan, että totuus ei pala tulessa. Sodassa totuus kuolee ensin, sitten muut. Sotahistoriatyötä ei voi valheelle rakentaa. Tänään pidämme mielessä näitä näyttelyitä rakentamissamme. Täällä on esillä, kuten tuossa Timo kertoi, jo 208 valokuvaa. Siinä eivät ole mukana tämän vitriinin sisältö. Ja puhdetyöesineitä, rintamamaalauksia, rintamalla tehtyjä maalauksia. Siellä oli arvotaiteilijoita ja sattumalta he olivat Ylä-Savosta, Halosen taiteilijaperheestä muun muassa. Kuvia meidän arkistossa on yli 25 000. Eli kun se tuossa kertoo, jokaiseen kuvaan liittyy tarina. Niitä riittää meillä. Ne ovat hyvin liikuttavia, jokainen omalta osaltaan. Täällä on myytävänä myöskin kirjoja, parikymmentä yhdistyksen kustantamaa, mutta vähän muitakin. Toivomme, että Peltohovista ja Rukajärvi-keskuksesta muodostuisi kulttuuripaikka, missä haluttaisiin vierailla, ja että täällä voisimme palvella tietoa janoavia, voisimme auttaa heitä tietojen saannissa. Jos tässä onnistumme, me olemme päässeet tavoitteeseemme ja saamme kerätyksi lisää tietoa aina uusia asiakkaita varten, mikä palvelee vuosikymmenet eteenpäin myös tämän alueen matkailuelinkeinoa. Päätän tämän alustukseni, esitelmäni Markus Sedän sanoin, kuulemiin, kuulemiin.
Ja erityisesti tämä ilahduttaa, kun Reijo Klaad innosti meitä siihen, että tämä tilaisuus radioitiin. Sopivin sanoin myös nyt tähän tilaisuuteen näkemään. Toivomme, että viihtyisitte Rukajärvi-keskuksessa ja käyttäisitte myös näitä oheispalveluita, kuten tuossa Seppo kertoi tänäänkin. Tämäkään ei siis pyöri tyhjän päällä. Satsaus, minkä yrittäjät ovat tähän sijoittaneet, on mahtava sijoitus kotiseutumme ja koko suomalaisen kulttuurin hyväksi. Kiitän ja seuraavaksi esiintyy Taito Kainulainen ja Raimo Jokisalmi. On tunnettu sävel veteraani valssi, joka tunnetaan paremmin nimellä Kiitos teille veteraani. Sinne ainainen suru jää, siellä lampien silmät kiinni.
sillä meidän intohimoa ja herättäneillä hankkeella Rukapirtti-hanke ja Jotos-muistomerkki. Jotos-muistomerkki on se muistomerkki, jonka veteraanit päättivät pystyttää Lieksan Vapauden puistoon. Se paljastustilaisuus oli siellä 5.6.1966. Se oli itse asiassa ensimmäinen tämmöinen yleinen tilaisuus, jonka Rukajärven rintaman miehet järjestivät. Jo sodan aikana onnistunut Rukajärven suunnan sotahistoriatyö oli pysähdyksissä sodan jälkeen korkeiden upseereiden ristiriitojen vuoksi. Korkeat upseerit riitaantuivat ja pyrkivät asekätkennä vierittämään komentajan Raappanan niskoille. Tämä johti siihen, että vasta Raappanan kuoleman jälkeen hän kuoli 62 vuonna 14.9. hänen hautajaistilaisuudessaan 21.9.66 he päättivät, että pystytetään muistomerkki Jotos sinne Lieksaan. Varsinaisesti tuo päätös tapahtui vasta 3.6.63 Raappanan haudan hautamuistomerkin pystytys- tai paljastustilaisuuden jälkeen, ja siellä sitten tehtiin tästä muistomerkin paljastamisesta tai rakentamisesta päätös. Siellä se on Lieksassa, ja kun sota loppui, Raappanan komento Korsu, sitä nimitettiin Rukapirtiksi siellä Rukajärvellä sodan aikana, niin siirrettiin Lieksaan, ja Raappana itse valitsi sille paikan arvokkaalta Suomujärven rannalta kansallispuistosta, joka myöhemmin 80-luvulla sitten tuli kansallispuistoksi. Senkin käytöstä tuli sitten kiistaa Raappanan kuoleman jälkeen. Lieksalaiset ja veteraanit ja Raappana itse halusi, että tuo maja olisi yleisessä käytössä, mutta sitä hallinnoiva metsästysmajayhdistys oli sitä mieltä, että se on vain tämän yhdistyksen käytössä. Niinpä se sitten näiden ristiriitojen, vahvojen ristiriitojen jälkeen päättivät siirtää sen Ilomantsiin sinne Parppeen vaaralle. Tämä on muistettava, kun puhutaan Rukapirtistä ja Jotos-muistomerkistä, koska näillä tekijöillä on hyvin keskeinen merkitys Rukajärven suunnan hyvin onnistuneeseen sotahistoriatyön käynnistämiseen. Rukajärven suuntahan tunnetaan siis sotahistoriatyöstään tietysti tämä elokuva, joka on päässyt myöskin väitöskirjatasolla tutkituksi. Niin, tämän on tehnyt Marja Kaarina Vainio Rukajärven tiellä Matka sota-elokuvaan. Hieno teos. Siihen kannattaa tietysti elokuvan lisäksi tutustua. Joka tapauksessa tuo hanke on meitä askarruttanut ja olemme halunneet, että se palautettaisiin Raappanan tahdon mukaisesti sinne Rukajärven tien yhteyteen. Tämä yhdistys perustettiin siis 2009 vuonna, ja jo silloin meillä oli ajatus, että me haluamme nimetä tuon sodan aikaisen huoltotien Rukajärven tieksi. Se nimettiin 2.7.2011 pidetyssä kansalaisjuhlassa siellä Lieksassa. Ja nyt tämä Rukapirtti halutaan rakentaa sinne Lieksan aseman seutuun, jossa yhdistyksellä on 404 näyttelytilat ja 0,8 hehtaarin tontti omistuksessa. Ja me toivomme, että tämä hankekokonaisuus hyödyntäisi myöskin tätä Ylä-Savon matkailua, tätä Rukajärvi-keskusta, kuin myös
myös tuota sitä Lieksan matkailuelinkeinoa. Näin me kuvittelemme ja uskomme tähän hankkeeseen itse. Tämä on suuri hanke. Sen kustannusarvi on 200 000. Se ei synny enempää kuin tämäkään sormia napsauttamalla. Minua ilahdutti tämän talon yrittäjien innostus ja työntekotahti. Monta kertaa näin teidät silmät punaisena. Pitkään teitte töitä tämän näyttämön pystyttämiseksi ja yhdessä tehtiin tätä työtä. Samalla tavalla tässä meidän yhteisössämme sitoudumme tähän hankkeeseen. Me kuvittelemme, ja emmekä kuvittele, vaan uskomme, että tuota Jotos-muistomerkkiä pienoismallia myymällä pystymme kokoamaan oman rahoitusosuuden ja ehkä toivottavasti myös koko rahoitusosuuden niin, että rakennamme sen omilla varoilla niin sillä tavalla, että me emme tarvitse siihen valtiovaroja. Valtiolla on muitakin rahan kohteita terveydenhuollon ja koulutuksen alueella. Me toivomme, että yhdessä muodostuisi sellainen yhteishenki koko Ylä-Savoon, Kainuuseen ja myöskin Pielisen altaan, Pielisen Karjalan alueelle, että me teemme sen. Jälleen teemme sen, mikä näyttää tänäkin aikana, jossa jokainen hamuaa vaan minulle nopeasti ja vaan minulle etuja. Mutta tässä nähdään yhteinen etu, mitä tavoittelen. Kellopodin Hannu Lappalainen, yrittäjä, joka tässä oli eräänlaisena puuhamiehenä tämän rukeilykeskuksen peltohuin suhteen, on lausunut, että ilman heitä ei olisi meitä. Se on aika hienosti todettu. Jotos muistomerkki, nämä 3D-tulosta ja nämä riipukset, joita on valmistettu, ne ovat täällä esillä täällä Kiuruveden Rukajärvi-keskuksessa. Hän on ideoinut tämän tältä osin. Niitä myydään jokaiselle haluavalle. Toivomme, että jokaisessa Ylä-Savon kodissa olisi tällainen viime sotia 80 vuoden takaisia aikoja kuvaava muisto, arvokas muisto. Tämä myynti tapahtuu sillä tavalla, että esittely on näissä Rukajärvi-keskuksissa ja meidän yhdistyksen nettisivulla, mutta myynti tapahtuu, myyntikanavana on kellopoti Hannu Lappalainen Vieravältä. Hän on tässä ollut myöskin näiden tuotteiden, pakkausten ideoimassa niiden muotoja ja tekstiä. Tässä on mukana Rukajärven suunnan historiikkitoimikunta, eli kirjailija Antti Tuuri ja professori Martti Soikkely myöskin. Ja tämä historiikkitoimikunta on rahoittanut tämän hankkeen. Ei lainaa eikä lahjota, mutta rahoittanut, että se mahdollistuu, että niitä tuotteita on esillä. Uskomme, että Rukapirtin palauttaminen matkailukohteeksi tuo arvostusta myös tänne Kiuruveden Rukajärvi-keskuksen toimintaan. Tänne on jo nyt varattu ryhmämatkoja huhtikuulle ja toukokuulle. Arvokkaita ryhmiä eri puolilta Suomea. Tietysti me huomioimme koronarajoitteet, etteivät ne ole esteenä sitten myöskin Peltohovin liiketoiminnalle. Me emme halua kerätä mitään miinuspisteitä, vaan olla avuksi täällä paikkakunnalla. Luotamme omiin voimiin August Ehrensvärdin vuoden 1754 Suomenlinnan kuninkaan porttiin Suomen kansalle osoittamin sanoin: järkimaailma, seisot täällä omalla pohjallasi, äläkä luota vieraan apuun. Tämä vetoomus kaikelle kansalle, jotta tekisimme yhdessä tästäkin hankkeesta yhteisen hankkeen, joka tuottaa iloa kaikille. Ja apua myöskin niille perheille, jotka hakevat tietoa omaistensa sotahistoriaa sotatiestä. Kiitoksia.
Seuraavaksi on täällä tilaisuuden päätös ja sen siinä Taito Kainulainen ja Raimo Jokisalo säästää. Rukajärven suunnan historian yhdistys haluaa kiittää kaikkia niitä tahoja, yksityisiä kuin myöskin yhteisöjä, jotka ovat mahdollistaneet tämän näyttelyn ja tämän keskuksen sijoittumisen tänne Kiuruvedelle. Erityisesti halutaan kiittää hotelliravintola Peltohovia, joka on tarjonnut tilat keskuksen käyttöön. Toivottavasti tästä on synergiaetua molemmille tahoille. Kuten tunnettua, Rukajärven suunnalla taisteli pääasiassa Pohjois-Karjalasta, Ylä-Savosta ja Kainuusta kotoisin olevia miehiä. Päätämme tämän tilaisuuden kunnioittamalla heitä ja heidän kotiseutuaan esittämällä ensimmäisen säkeistön kustakin maakuntalaulusta. Suloisessa Suomessa ja metso tälläkin soi.